Sit se, et kun on semmonen intro. Jep. Mika Gaming. No vittu ajaa vaan eteenpäin, ajaa seelle. Nee. Aseen! Viivi. Vasemmalle. Se handbrake. Ei tässä oo, tää driftataan vaan kontrollereita. Vittuko. Ajaa! Mä assun vähän sen. Mennään. Mene vittu tankki sitä eestä! Vittu se vaan yks kiinni. Inkamis! Vittu levi pätkiä päin vittu! Vittu mikä määrä tiimiläisiä me... Ollaan Miika hengissä. En mä tiedä. Ei mua haittaa. Omaa! Hävittää tää kyllä kohta. Niin se... No, Ja vittua tuo tapahtuu. Näyttää niin hittaasti tuo jetti, että tuosta... Tää tapahtuu! Mä mietin ihan samaa. Oh. Mä oon tässä tankin päällä, nostakaa Mika! Vittu, ota mulla nostaa mun toista tiimiläistä! Tänne Mika! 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 Dopes. Olla vihollinen, jos ei mä voi todistaa sitä. Mä näin sen vittu. Näinkö se ampuu? Double kill! Driving in my car right after a beat. Tuo helikopteri. Ui! Vittu! Miten Kami katso tuo helikopterin, kuuliko se? Mä kahtoinkin. Kuuliko se? Kuoli. Ei vittu. Tääkin ihan. Ei vittu kun ammuttaa selästäkin, saatanaa. No ei kyllä jo toinen. Abi papi. Abi papein pään. Nyt on konteikin maailman papi. Mä otan Miika kanssa täällä 1000 päässä mun kämpillä vaan vittu istuu mun koneessa tuolla vaan popattaa sitä koronaa. Abi papein pään. Abi papi. Abi papein. Vois tulla. Abi papi. Jääkaps. Abi papein pään. Bigger weapon, bigger weapon. Mä oon kiimainen. Mä oon kuimainen. Mä halus. Mä tulee. Apua. Hyvältä. Keone. Lerva. Ehkä pilleri. En mä halua lasta vielä. Keone, anna lapsi. Mikä? Älä lulu. Mä kuulin. Vei kuuli väärä. Mä kuolen Mä vittu tapaa tyyppejä vittu, täällä on jätkiä, eikö sä tajua? Sori väärä. Ihan kolmoskerroksessa vittu ainakin yksi hemuli oli. Mua ammutti vittu sitä RPGllä vittu. Saatana! Vittu sora, vittu. Aivan. Moro. Tää Riku. Eipä mitään. Oliko sulla koppa kalia? No joo. Emme muuten huomenna töihin. Ei jumalauta. Ei mikään äijä. Ja no, otetaan sen kunniaksi yksi karhu täältä. No niin. Se eihän täällä oo ketään edes. Pää! Pettu! Minua ei mitään! Vittu! Saatana! Vittu! Millä lekalla lyö? Pää! Ui! Vettu! Moro! Ajaa! Joo, ja sitten se vähän tulee vittu. Otta pää, saatana. Varo! Joo, mä kuulin sut ekalla kerralla. Joo. Joo, hyvä.
Oliko vielä joku, joka ei kuulu? Saatana. Mä en kuullu. Oi vittu! Maro! Helikopter! Ei vittu! Menitkö meni vittu propelleen koko tiimi? Hei, käykääpä avaan tämä. Käykääpä avaan tämä. Ammu se! Ammu alas! Ammu se alas! Et ajanko minä ajan! Eikä! Anna tarkkani ajaa. Anna tarkkani ajaa. Niin! Kaikki. Aja please, aja please. Ei! Ei! Mitä sä teit? Vitu kusipää! Hyvä hakkeet, teitä saa vittu keskipölliä sen. Tarkkani hei! Tuolla on helikopteri. Tuolla on helikopteri. Miten sä autelu osaa? Mä en tiedä miten... Niin, miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Mitä sä teit? Mä kuolin! Kuollut. Vittu mulla on jätket kun se evon vituus, eikä mun vittua. Jollakin, mut... Joo, mä en ottanut tosta arvista, mutta siinä on... Voi vittu, ei saatana, tänne tuli tämmönen metalli. Sori, mä en oo sitten engineeri tällä hetkellä. Ei se haittaa, kun en tarvii enää tuota tehdä. Päästä pelaamaan. Ei! Miika! Minä... Tonilla on joku tankki Oi saatana. kääntämässä tuolla. Oi, mitä vittua? Meillä oli vitun vielä kaikki tässä kohtaa. Oi, Mika! Kuoltiin! Mika! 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 Miika! Yes! Yes! Vittu helikopteri! Tuossa on tupaus meidän Oh yes! kaverin. No Yes! vittu nyt sekin ihan jo. Ei Mika! No niin Jon Porsa, tuuppa sieltä. No nyt näkyy teijät. No niin, Joni Porsas. Eiku Joni Possu. Joni Sika! Possu Joni! Nyt teetään täältä sitten se meikän pistoli otetaan siis tosta. No niin. Muistakapa mennä pisuaria lähemmäs, koska teillä ei oo kivväri, täällä on pistoli kädessä. No. Mika! Ei vaan kuolla. Mutta tämä ollaan. Yksi jäi. Mä tuu. Oliko supportilla, että se lattaa alla kertoja? Tähtää. Sieltä. Oi! Yks on maate. Ainakin. Meni ulos! Ei! Takana! Kiinni se! Vitu hullu! Tuliko suotaa? Juu tuli. Vitu! Mental! Vittu! Vittu Mika satana. Mä otin näinkönä, meikä vittu... Saatana täältä tuli vaan se selekkä ja... Pannon tuosta nuja! Näitä! Mitä vittu? Paska telekkari, vittu kun vituuttaa tuossa seinäkin! Saatana kun on paska seinä! Ajuan nyt! Ei kaapista! Viinapullot ei kaapista! Onko tällä haulikon potea? Mitäs sulla Aleksi on siellä? Mitäs sulla on? Mitäs sulla on? Mitäs sulla on siellä? Mitäs siellä arkussa? Tossa on tommonen LMG. Voi kato mitä. Mikä näin viimeinen? Vittu täällä räjähtynyt saatana.
Ei vittu. Naps! Wow! Sieltä lähti toinen. Tuota tekee. Naps! Mitä vittua tää tekee? Noin! Paikalla nisti. Ai. Missä te oli? Huora, lopeta se ampuminen sieltä. Pelkuri! Vittu ei se oikeasti osu. Vituttaako Bradleytä? Vituttaako Bradleytä? Oh, tankpusteri sieltä vittu. Kuussa. Vittu kun kuolet. Viholliset ampuu, niin se tappaa sut yleensä. Niin se. Okei. Tuo tulee ilmoitteeksi vielä. No okei, vielä yksi. Jos sä panot shiftiä samakka kun nää kävelee, niin sä rupeat juoksemaan. Niin se on monesti sekin aika totta. Onko tää maksaa, niin laittakaa mobiilepeissä. Mä otan mobiilepeissä pyyntöä tästä. Jos sä... jos ootte juosta nopeampaa, niin paikkaa F pois ja niitä otatte puukon kätteen, niin sun haamu juoksee nopeampaa. Voitko ruveta tekee? Sieltä. No niin, nyt runkattaa äijät. Nyt runkat. Siis mulla on epäsuosittu mielipide, mutta mun mielestä sininen puoli on melkeinpä aina jotenkin helpompi kuin punainen. Vittu kun äijällä on vaan niitä ASMR-syömisääniä, niin tulee ihan mieleen joku Vittu. On kyllä kiva. YouTube ja Mystery. Mulla menee pisaalle jalakkaa myötä. Nyt lopee! Are you okay? Mulla on Mikä on bändi? Jos on bändiä, niin se on 100 varmaan, että mulla on epävakkaa. Mä vihaan sua. Katon tinkitonki. Vittu sä käyttää yhtään väärän tanne tuossa. Kuka tulee kattoo se OnlyFans? Ei, kuka tulee FNAF-elokuvaa? Oh my god, mä rakastan sua Miika. Haista vittu. Mä oon semmonen baddie. Mä tarvin provider-miehen, koska mä oon semmonen baddie. Se on semmonen... Vitun maalla, kello on semmonen siiderimahaa, saatana. Siiderimaha. Se on ihan pömpöttävä maha. Mä tarvin provider-miehen. Ja bänniä baarista. Miksi tuo kuulostaa aika tutulta yhteydessä? Vittu tällaiseen paljon. Vittu kun tiimilästä ei tee mitään, saatana. Tuo yks vaan vittu kirjoittelee chattiin, kun se etsii fempoita. Voi vittu. Oikeesti vittu. Tiimiläiset on vittu Adolf Rissler ja Scooby-Doo vittu. Scooby-Doo, mitä vittua? Scooby-Doo ja Adolf Rissler ja George Floyd. What is gonna do? We gonna solve that mystery. Who clipped the coins? It was us. Scooby-Doo. No. Mikä ammut tuo anti-airi? No, oli. The more you fuck around, Se oikeesti räjähtää tuo saatana Ei oo maalaat. No vittu. Mennään nyt sitten. Mennään. Ei. Ja minä pitää retsekkiä tossa jatket. Se vitu saa. Ehe, olipa haus. Vittu! Ei! Ei! Joo, mä en ottanut tosta arvosta mitä siinä on. Voi vittu, ei saatana, tänne tuli tämmönen metalli. Vielä yksi. En vituusa menee pitää retsekki. Kalapuikkoja ja ronee. Mikäkin himoileski. Tää vitu raneja. Tää vitu rikordia.
Mitä sä teit, Miikka? Tot... to trade up and putting an item in a certain slot can actually change the float value